Nimeni on Petri Alalaurila ja tutkin niitä avainmekanismeja, jotka asettavat äärirajat näön herkkyydelle. Silmän verkkokalvo on kuin salaovi ihmisen aivojen neuraalisen informaation käsittelymekanismeihin. Verkkokalvossa tapahtuu valtavasti kiinnostavia ja monimutkaisia neuraalisia laskutoimituksia, joiden on aikaisemmin kuviteltu tapahtuman vasta aivoissa. Tunnistamme jokaisen hermosolutyypin, joka osallistuu tiedon käsittelyyn näköaistin absoluuttisen herkkyyden rajalla. Verkkokalvo pystyy havainnoimaan ja käsittelemään hämmästyttävän pieniä, vain muutaman fotonin synnyttämiä signaaleja. Silmän verkkokalvon tiedonkäsittelyn tarkkuus lähestyykin monesti fysiikan asettamia ehdottomia äärirajoja. Tämä on ällistyttävä suorituskyky verrattuna esimerkiksi ihmisten kehittämiin detektoreihin. En ole koskaan uskonut tieteellisiin pikavoittoihin. Se näkyy osittain myös tutkimusaiheitteni valinnassa ja työskentelytavoissani. Kahden peräkkäisen Yhdysvalloissa vietetyn 4 vuoden postdokkauden aikana saatoin rakentaa juuri sellaisen osaamisprofiilin ja sellaiset kansainväliset kontaktiverkostot kuin nykyinen tutkimukseni vaatii. Ihmisaivojen useimpien funktionaalisten hermoverkkojen ja niiden signaaliratojen analyysi on ollut toistaiseksi lähes mahdotonta. Tästä syystä verkkokalvolla tällä pienellä aivojen osalla on paljon annettavaa aivotutkimukselle. Se, mikä tekee työstämme niin ainutlaatuista, on se, että tutkimme näkökykyä aina yksittäisistä soluista koko näköjärjestelmän tasolla. Yhdistelemme työssä saumattomasti sähköfysiologiaa, käyttäytymiskokeita näköjärjestelmän eri tasoilla, verkkokalvon matemaattista mallinnusta ja psykofysiikkaa. Suuret läpimurrot luonnontieteissä syntyvät usein, kun klassisia kysymyksiä lähestytään uusien tekniikoiden tarjoamilla eturintaman menetelmillä. Verkkokalvon äärimmäisen suorituskyvyn mittaamiseen käytämme tutkimusmenetelmiä ja laitteistoja, jotka ovat lähes uniikkeja maailmassa. Laboratoriomme on rakennettu pitkällä tähtäimellä. Tutkimukseemme räätälöity teknologia on työn tarpeiden kannalta ehdotonta huippua. On todella hienoa saada akatemiapalkinto tieteellisestä rohkeudesta. Olen myös siinä mielessä onnekas, että tutkimusryhmääni on liittynyt aivan loistavia tekijöitä ja olen tavannut työni kannalta oikeita ihmisiä, joskus sattumankin kautta. Suomalaisen nobelistin Ragnar Graniitin ja hänen seuraajiensa tutkimusperin elää vahvana. Tahdon olla mukana rakentamassa maahamme uutta ja vahvaa neurotiedettä, jossa näön ja verkkokalvon tutkimus on tärkeässä roolissa. Toivon voimani vaikuttaa ihmisiin tutkimuksellani. Parhaimmillaan tiede on monesti juuri keskustelua mentoreiden, kollegoiden ja ennakkoluulottomien ja innokkaiden nuorten opiskelijoiden välillä. Haluan tartuttaa innostukseni muihin samalla tavalla kuin 4-vuotias poikani Emil tekee minulle. Hänen loputtoman uteliaat kysymyksensä, totaalinen aitous ja hellyttävän vahva usko omaan persoonansa ovat kertakaikkisen vahva piristysruiske elämääni.